Chris Lehtonen Benekillä. Benek on maailman johtava AD-teknologian perustuvien ohutkaloteknologian näytteen, laitteiden ja pinnoituspalveluiden tarjoava yritys. Tarjotaan ja valmistetaan näyttöjä, räätälöityjä näyttöjä, läpinäkyviä näyttöjä täysin asiakkaan tarpeiden mukaisesti vaativimpiin olosuhteisiin. Benekillä toteutettiin jatkuvan parantamisen valmennus tiimeille. Tavoitteena siinä oli löytää nimenomaan oma-aloitteista kehittämistä ja synnyttää ideoita ja ajatuksia, joita voi soveltaa suoraan omaan työhönsä. Esimiehen näkökulmasta muutamia ajatuksia. Tavoitteet valmennukselle oli asetettu hyvin korkealle ja monet niistä täyttyivätkin. Juuri toteutettu valmennus oli 2 päivän mittainen, joten kaikkia tuloksia ei ihan vielä nähdä. Tämä valmennus oli kuitenkin erittäin hyvä startti kehityspolulle, jota sitten jatkaa esimiesten toimesta. Valmennuksen seurauksena syntyi useita kehityskohteita, joista osa vietiin käytäntöön jo seuraavana työpäivänä. Ja loppujen toteutuskin on parhaillaan työn alla. Itse koen tärkeimmäksi tulokseksi sen, että meidän toimintakulttuuri vahvistui. Toimintakulttuuri, jossa jokainen osallistuu kehitykseen, jokaisen ideat ja ajatukset huomioidaan. Ja myös sen seurauksena syntyi valmennuksessa ja esimiehet ja itse opin menetelmiä ja välineitä, joita soveltaa ja käyttää omassa esimiestyössäni. Minkälaisiin tilanteisiin valmennus sopii? Tilanteisiin, jossa koko henkilöstö halutaan osallistaa. Ulkopuoliset fasilitaattorit toimivat ilman kulttuurimme painolastia. Ja he ovat myös valmennuksen teoreettisen viitekehyksen. Yleispätevästi tämä tyyppinen valmennus sopii alalle kuin alalle. Minkälainen mielikuva syntyy valmennuksesta? Kuten aiemmin sanoin, tavoitteet oli asetettu hyvin korkealle ja valmennuksen varattu aika oli hyvin rajallinen. Tästä syystä ihmisten erilaisuutta käsitellessä pääsimme raapaisemaan vain hieman pintaa. Kokonaisuutena mielikuva oli hyvin positiivinen. Valmentajat olivat hyvin ammattitaitoisia osaavia ja valmennustyyli oli hyvin innostava ja kaikki mukaan saava. Kokonaisuutena siis erittäin onnistunut valmennus, jossa syntyi useita toimenpiteitä, jotka saamme viettää suoraan käytäntöön.